Joo. Käytiin semmoista elokuvaa kattomasta, me enää tarttuu nauru jumalauta. Elikkä nyt on just tultu äsken leffateatterista, katsottu Jokeri. Ja tää on nyt sit ensireaktio video. Mitä mä oon mieltä ensimmäiset reaktiot elokuvasta? Elokuva oli samaan aikaan hyvin realistinen ja hyvin epärealistinen. Et niinku, jos jostain ihmisestä ja joidenkin kommelluksien kautta tulisi Jokeri, niin tommosesta ihmisestä tulisi just nimenomaan Jokeri, niin kuin elokuvassa kuvattiin. Mut sit taas mä en usko, että kuinka monelle voisi noin paljon käydä paskaa vittu, että siitä tulisi tommonen sekopää. Mut todellisuudessa varmaan tommosiakin sekopäitä on. Mutta elokuva oli hyvä. Mut sitten just äsken tuossa sanoin kavereille, että vittu kyllä jää semmonen Karate Kid-fiilis. Eli siis tarkoitan nyt sitä, että tiedättekö, kun kaikissa Karate Kid-leffoissa aina niinku kaikki ihmiset, ketä tulee vastaan, niin ne on vaan kusipäät sen takia, että Mr. Miyagi voi vetää niitä turpaa. Mutta siis niinku tässä sitten niinku kaikki vastaan tulleet oli kusipäitä vaan sen takia, että me saadaan luotua Jokeri. Ja joo. Tuli yllätyksenä, että Robert De Niro oli tossa leffassa, en ollut kattonut yhtään muita näyttelijöitä. Mutta siis leffan tai paras kohtaus Robert De Niron kanssa on se, kun se Jokeri ampuu sitä päähän siinä sen omassa ohjelmassa. Ja joo. Kyllä täytyy sanoa, että mä en oikein tiedä, mitä mä oon mieltä siitä, että täällä hahmolla sitten, kenestä tulee Jokeri, niin että tää nauru on semmonen niinku joku vamma, minkä se on saanut. Että se on niinku jonkun vamman aiheuttama se nauru ja nää kaikki niinku. Mitä te ootte mieltä siitä, että oli toimikseen, että sillä niinku se oli joku vamma se niinku se, että se nauroi niinku kaikille vittu ihan mille vaan niinku. Liikettä, mitä mun mielestä jossain muissakin elokuvissa Jokeri tekee, että se pitää kättä siinä sen suun edessä. Niin, mutta puhun sitten niinku nauramisesta, kun silloin joku, niinku, joku kun se on saanut sitä, oli, sitä että ei tässä ei tarvitse kysyä, että onko sitä tyyppiä hakattu liikaa pienenä vai liian vähän, vaan sitä nimenomaan oli hakattu liikaa pienenä. So! Mutta! Mun mielestä oli ihan hyvä, että sitä jotain sen, siitä kun se oli lapsi, niin sitä ei näytetty liikaa. Yleensä tämmöisessä leffoissa aina takerrytään siihen niin kuin siinä Halloween-remakeissäkin, että kuinka paskaa sillä oli nuoruudessa ja näin. Mun mielestä oli kyllä ihan, mä annan tälle arvosanaksi tälleen niin kuin tuoreeltaan 8/10. Katsotaan sille sitten, jos se saisi ehkä vähän paremman sitten arvosana jossain vaiheessa. En tiedä, mutta vähän oli semmonen niin kuin, että joo, mutta sitten tietysti olisi ehkä halunnut nähdä enemmän sitä Jokeria, että tämä oli niinku kokonainen elokuva Jokerin syntytarinasta, missä oli no, ehkä vähän vähemmän Jokeria, mitä olisin itse halunnut nähdä, mutta ei sitä leffaa kyllä pilannut, että vähän siinä oli semmosia pari tuntia oli toi leffa, ehkä vähän joku tunti 45 minuuttia olisi varmaan ollut ihan ok, se olisi muutama pikku pieniä jotain juttuja ottaa pois. Ei täydellinen leffa, mutta ei todellakaan mikään huonokaan, eikä mikään keskikastiin tippuva. Ja varmasti herättää keskustelua paljonkin sitten ihmisten keskuudessa, veikkaisin näin. Mutta onks mulla jotain muuta sanottavaa tästä vielä? Tälleen niinku ensireaktio. Vaikea nyt niinku prosessoida aivoissa noita juttuja. Suosittelen, että menkää katsomaan ihmeessä. Väkivaltainen elokuva. Osittain. Ja joo, no. Menkää katsomaan ja muodostakaa itse omat mielipiteet, että meikäläinen, tässä oli meikäläisen ensireaktio tästä elokuvasta. Näin. No niin, tuli jatkamaan vielä videota tähän parvekkeelle, koska ajatusflow tulee heti. Alkaa kavereiden kanssa keskustelemaan filmistä, niin pakko tuoda ajatukseen vielä lisää vähän tähän. Anteeksi, mä tupakoin tässä, mutta mä joudun tulla niin kuin pois alta tuolta sisältä, että
en häiritse muiden keskustelua elokuvasta. Jos joku kysyy, että miksi kuvaa vaan kun te keskustelette, mutta he ilmeisesti haluaa hirveästi esiintyä kameran edessä. Mutta joo. Mun mielestä oli aika niinku semmonen hyvä leffa siinä mielessä. Tämä oli tosi niinku irrallaan oleva silleen niinku tästä DC, nyt tämänhetkisestä DC-universista tai sitten niinku, tai sitten esimerkiksi Christopher Nolanin niinku Batman-trilogiasta tai sitten Tim Burtonin Batman-leffoista tälleen. Et se oli tosi hyvä tämmönen, että se on irrallaan ja se toimii mun mielestä paremmin silleen, että se on irrallaan noista kaikista. Et, niin kuin just tuossa joku friendi heitti, että vähän olisin ehkä oottanut, että jos olisi niin kuin, että jos se olisi jossain vaiheessa tehnyt niin kuin hymyarvet itselleen. Mutta sitten taas kun tosiaan se on vaan niin kuin yksi Batman-jokeri, missä niin kuin, eli se Nolanin leffojen jokeri on tehnyt niin kuin ne arvet itselleen. Ja niin poispäin. Mutta se mulla vähän jäi silleen, mulla tuli vähän tyhmä fiilis, että kun tosiaan siis Bruce Waynein vanhemmat ammutaan klassisessa kujakohtauksessa tässä elokuvassa, niin siinä jää vähän semmoinen, niin kuin sen leffan lopussa, niin siitä jää vähän semmoinen fiilis, että sen teki vaan joku toinen, tämmöinen goonie. Ja että se oli semmoinen ihan nobody-tyyppi, mikä ei liittynyt siihen leffajuoneen mitenkään. Se itse jää vähän semmoinen mixed feelings, mutta sitten se olisi voinut ehkä tuntua tyhmältä, jos tämä jokeri olisi tappanut, jokeri olisi tappanut ne, en mä tiedä, mutta kuitenkin. Tässä leffassa esittää kaikki vähän niin kuin kusipäinä, ja tämä Joaquin Phoenixin jokeri nyt silleen niin kuin, jotenkin sitten mielenterveytensä vuoksi sitten evolvoituu tämmöisten kusipäiden seurassa sitten niinku tommoseksi kylmäveriseksi tappajaksi. Ja mä tykkään silleen, tässä on spoilereit sit kyllä, että niinku, tää video on ehkä enemmän, mä pistän tuohon deskiin, että tässä on spoilereita, tää video on ehkä enemmän niille, ketkä on jo nähnyt tän leffa. Tai kattokaa tää leffa vasta, että kattokaa tää video vasta, kun ootte nähnyt leffa. Niin mä nauroin siinä kohtauksessa, kun se, tai se oli hyvä kohtaus mun mielestä, missä se tappaa oman äitinsä siellä sairaalassa, tukehduttaa tyynyllä sen. Niin mä nauroin siinä kohtauksessa, kun sanoin, että mun elämä, miten se sanoi, että mun elämä on jotenkin niin kuin ollut mukamas jotenkin niin kuin tragedia aina, mutta se on ollut, mun koko elämä on oikeasti ollut aina vaan komedia, ja sit se tappaa sen. Mä nauroin siinä kohtauksessa. Tuossa leffassa oikeasti, kun se nauraa siinä leffassa, niin sitten se nauru tarttuu ja sitten tuntuu vähän pahalta jälkikäteen, että on nauranut jossain niin kuin tietyissä kohtauksissa ja silleen niin kuin. Mutta siinä se oli täynnä semmoisia, niin kuin mun mielestä siinä oli paljon shokeraavia kohtauksia, niin kuin mä puhuin siitä, että tässä on niin kuin mun mielestä jotenkin aika jäätävän kylmää realismia, mutta sitten niin kuin sitä realismia on sitten tässä vähän niin kuin kärjistetty tosi paljon, että se on niin kuin, tämä on tämä Karate Kid-efekti mun mielestä just, että niin kuin on niitä kusipäitä, mutta niin kuin ei joka toinen ihminen, joka tulee kadulla vastaan, niin ole kusipää. Et niin se vaan menee, mutta nämä on näitä mun ajatuksia. Mutta mun mielestä nyt Joaquin Phoenix, eli Joaquin, mitä se laustaa? Joaquin Phoenix, sitten, se vetää hyvän roolisuorituksen, ja oli kyllä kaveri laihduttanut itsensä vittu niin kuin, aika niin kuin, kovaan kuntoon, että vittu, mua niin kuin, jotenkin ällötti välillä nähdä sen niin kuin, kylkiluut, kun se oli ilman paitaa, ja kaikkea tällaista. Mutta siinä on niin kuin, aika uniikki jokeri taas, kun kaikki aina vertailee niin kuin, keskenään jokeri, että kenen jokeri on paras vittu, ja näin, niin kuin, onko se Heath Ledger, vai onko se Jack Nicholson, vai onko se vittu joku helvetin vittu Jared Leto. Jared Letosta ei puhutakaan, vittu, niin kuin se on ihan turhaa, mutta niin, tässä yhteydessä. Mutta siis Joaquin Phoenix, on, se näyttelee täysin erilaista, se näyttelee niin kuin erilaista jokeria, se näyttelee ihmistä, josta tulee jokeri. Eli se on aika mun mielestä ihanteellisessa slotissa silleen, että sitä ei ole, mä en voi vertaa sitä noiden muiden jokereiden kanssa keskenään mitenkään. Että se on niin kuin vaan, se on vaan fakta, että niin kuin ei sitä voi vertaa noihin muihin. Ei tässä näytä sitä jokeria, mitä me ollaan nähty niin kuin aikaisemmissa leffoissa ja niin poispäin. Mutta nyt
mä lopetan tän videon. Kiitos kun katsoitte ensireaktioni Jokerin elokuvasta.